Videossa mä kerron vähän, nyt, että mitä täällä on tapahtunut tällä Raksapajalla ja mitä tänne tulee tapahtumaan. Ainakin toivottavasti. Mä oon ensinnäkin poistanut tästä sen seinä. Tai niinku sen, mikä oli niinku tuossa. Ja sitten siitä sen pressu on poistanut. Sitäkään ei välttämättä tullut videolle. Mutta tää Raksapaja on ihan hirveässä kunnossa. Lautaa, rukkilavoja, lautaa, lankkua. Sitten tuollakin on kaikkea, no niitä nyt ei tarvitsekaan siistiä. Täällä on puoli Volvoa täällä sisälläkin, tuolla ylällä on vielä loput. Sitten lautaa, lankkua, lautaa, työkaluja. Kaikki aivan päin. En sano nyt mitään, mutta kumminkin tää on aivan hirveässä kunnossa tää Raksapaja. Nyt mitä tänne pitäisi tehdä, niin pitäisi saada mahutettua tuohon laatikkoon. Ja sitten tuo laatikko tuosta tyhjätä. Ja sinne saa mahutettua tosi paljon näitä työkaluja ja näitä. Kaikkia laatikoita sun muita. Ja sitten tämä koko peräseinä pitäisi tyhjätä niin kuin tähän ikkunaan asti. Ja nyt me joudutaan luopumaan tästä uljaasta, tosi kestävästä ja ei huojuvasta hyllystä. Niin tää pitää kokonaan purkaa, koska mä oon niin idiootti, että mä teen tän niin, että mä porasin tuolta reijät ja sitten löin tämän tähän kulmarauvalla. Niin tätä ei saa mitenkään muuten purkamalla, kuin purkamalla aikaa tuon puolen ja sitten tämän puolen. Mutta tämä lähtee pois. Nämä kaikki puupaliikat ja kaikki lähtee pois niihin laatikoihin. Sitten mä tähän meinaan rakentaa sellaisen koko Raksapajan levyisen pöydän noista 2 levystä, mikä tuossa. Ja sitten siihen vielä sellainen alempi taso, niin saan hyvin työkaluja siihen. Ja sitten varmaan tähän jotakin työkaluja tähän seinällekin tulisi. Ja sitten tää pitää siivota tää koko paikka. Tää on aivan hirveässä kunnossa. Mutta eipä nyt oikeastaan muuta. Ainakaan vielä. Niin joo. Ja sitten tuohon pitäisi rakentaa ovi. Tai ovet. Ja siihen lukko. Niin saisi ajettua Polariksen tänne. Ettei sitä tarvitse tuolla tallissa pitää. Ja sitten mieluusti kans se pikkumönkiä johonkin tähän nurkkaan projektiksi. Sitten ja että sille. Mutta niin joo. Ja tää on nyt mulle haasteena, että mun pitää saada tää syyslomaan mennessä kuntoon tää Raksapaja. Että kun tulee talvi ja syksy ja niin saa sitten hyvin päästettyä Polariksellakin napata vaan äkkiä työkalut täältä hyvistä paikoista kyytiin ja sitten äkkiä kurvata radalle ja olla siellä ja tulla takaisin ja laittaa nää hyvälle paikalle. Että niinku, se olisi tässä niinku haaveudelma tarkoitus, tai no ei mikään tarkoitus, kun tarkoitus tässä olisi siivota tää Raksapaja ja saada tää hyvään kuntoon. Ettei tätä niin voi tällaisessa kunnossa pitää. Mutta joo, nähdään ensi jaksossa ja se on moro!